Number one! Hyvää huomenta. Tällainen oli aamun aloitus. Ei vitsi. Just kun mä menin puhumaan täällä mitä ötököitä, niin kun mä avaan tän oven, niin Mr. Cockroach. Mut se on kuollut. Niin mä en tiedä miten se on kuollut täällä. Onks tää joku myrkky? Mut joo. Äkkiä sukeltaa. Siis kello on 8.15 ja 15 minuutin päästä pitäisi olla dive shopilla. Mut joo, eka aamutoimet. Okei. Okay. Mä en ymmärrä, miksi mun pitää aina herää niin myöhään, että tulee kiire. Mä ajattelin, että nyt kun tää on viimeinen päivä täällä, niin mä kuvaan tällaisen vlogin, niin jää kiva muisto itsellekin. Ja tosiaan, jos joku ihmettelee, niin mä yövyn tällaisessa kivassa villassa. Mä esittelen sen myöhemmin. Miekän uljas ratsu. No niin. Näin hyvin menee, kun yrittää kuvata samaa aikaa. Tää mun hotelli sijaitsee täällä saaren pohjoisosassa. Ja täällä on siis joka saaren kolkasta semmonen maks ehkä 10-15 minuutin pyörämatka ihan maksimissaan. Eli siis koko saaren, mikä se ei ole halkasia, vaan ympärys. Et jos käveli saaren ympäri tuolta rantoi pitkin, niin 5 kilsaa paiketi. Että pieni paikka. Ja jos te ette ole seurannut mun IG-storeja, niin tää saari on siis täysin moottoriajoneuvoton, eli täällä ei ole sallittu autot. Täällä on pelkästään hevosia, polkupyöriä ja muutama sähköskootteri. Mutta täällä on tosi pyörävuokraamo joka puolella. Ja pyörävuokraus maksaa 2-3 euroa per päivä. Hello! Tuolla on ranta. Okei, kello on 8.45, mun pitää olla täällä 8.30. Mä väänsin vähän myös. Täällä näyttää mantaraivilla. Ja täällä on meidän kamat valmiina. Just check this morning we went a double check. Nice. Perfect. She. Pull, pull, pull. Almost. Almost. Oh, it's okay. Yeah, and then my weights, no. Weight belt. Tän päivän sukelluspaikat on Shark Point ja Air Slope. Ja me tehdään 2 sukellusta. Ja mä menen sukeltaa Deanin ja Rexina? Ei mitään hajoa. Tässä näkyy vielä, että me ollaan täällä Gili Airilla täällä tällä hetkellä. Eli me mennään tonne Shark Pointille tonne, Gili Travangani tonne toiselle puolelle. Ja sitten tokasukellus on tossa Air Slopeissa. Siis mä oon ollut täällä saarella nytteen yli 2 viikkoa. Ja toi Rinjani tulivuori ei ole vielä kertaakaan näkynyt tän koko 2 viikon aikana, että se on ollut koko ajan pilvessä. Niin tää on ihan harvinainen herkku. Ja saari pistää parastaan kuin mun viimeinen kokonainen päivä täällä. This is a deep shark point here. This shallow shark point here. On deep shark point is like... Why is it called shark point? Because shark. We see sharks? Yes, probably we can see shark also here, especially on this area on 18 meters. Like a big croc here. This is what we call a shark's bunny here. I don't have friends here. Where is my stuff? Going with George and me, then we have Jasmine. Yep. Dean. And Regina. Regina. Go and take your body check and check. Ihana sää viimeiselle päivälle täällä, niin ihana. Vesi, kirkas vesi.
No niin, veden matka käytetty hyödyksenä, kesti noin parikymmentä minuuttia. Ja mä kirjoitin käsikirjoituksen mun tulevaan yhteistyökampikseen, jossa mä itse asiassa kerron, että kuinka edullisesti tänne Balille saa lentoja. Jos haluatte jo nyt vähän etukäteen vinkin, niin käykää katsoa matkabongaukset.fi-sivustolta, niin 600 eurolla pääsee tänne tähän päälle. Mutta eli tää on siis tuleva yhteistyö matkabongausten kanssa. Niin mä kirjoitin sen skriptin, mun pitää yrittää ehkä kuvata tää video tänään, koska huomenna on muuttopäivä ja sit siihen menee aikaa. Joo. Nytten tsekataan kamat ja mennään veteen. I'll take a video of you going. Alright. See you later. You okay? Watch out your head. You okay? I gotta go for assessment. Suussani, mun huuli jotenkin noihin rautoihin hinkkaa, niin tää on ihan tämmönen
repaleinen ja toi jää koko ajan toi iha tänne rautoihin kiinni. Wow! No niin, puhu suomea. Moi. Minun nimeni on Zuki. Minä olen 23. Kolme! Hauskaa tutustua. Kiva tavata. Moi. Oh, so good! Well done! Moi, moi, moi. Moi, moi. What is moi? Moi is all hello. Oh. Yeah. There are no translators. Where is my coloring? Can I call you later? Like this, Jasmine. It's fucking awesome. Ja sitten tokalle sukellukselle. No niin, kamat on päällä ja Viimeinen sukellus Gili Airilla. Yay! We're excited. Oh, you have 210. I have 190. Thank so. You for your time. Täällä tehdään reskoja-kurssia. Okei, me tultiin Deanin kanssa lunchille taas tänne Aura Bowlsiin. Ja siis, jos tuutte tänne, niin tää Happy Mango on ihan best of the best. Mä en tiedä, voiko mä taas ottaa ton saman, mutta mun on pakko ehkä ottaa se. Ihanaa, kun voi jakaa ruoan ja Deanin kanssa voi jakaa ruoan kanssa, niin tää on best. Yeah. Ja tää on mun joku miljoonas kerta, kun mä tilaan tän Happy Mango Smoothie Bowlin, mutta tää on ihan sairaan hyvää edelleen. Don't tell your darkest secrets. No, yeah, but yeah, you got like all these ones for sales and when you click and choose your more specs. A lot of them, honestly, like for high budgets, are just very, very average. No niin, lunchi syöty. Ja me tajuttiin just, että ei tässä ole kyllä kauaa, vähän yli tunti, niin alkaa meidän cooking class, johon me ilmoittauduttiin. Niin päästään opiskelemaan, miten indonesialaista ruokaa tehdään. Kiva. Hello! Siis mun tulee niin ikävä tätä saarta, mun jotenkin surettaa lähtee. Etenkin nyt, kun musta tuntuu, että ne on tullut siis nyt kaikki mun kaverit taas takas. Ja täällä on taas kivaa, kun mä olin viikon yksin, niin alkoi olla vähän silleen puuduttavaa. Niin nyt on sellainen olo, että lähtee vähän niinku kesken kaiken, mutta uudet seikkailut odottaa Lombokilla. Tässä on tosiaan tää cooking class, mihin me ollaan tänään tulossa tossa vähän yli tunnin päästä näin. Katsotaan, onko se hyvä. Kerron sitten teille. Tosi yleistä poltetaan roskia.
joka päivä kaikkialla. Sitten on aika sellainen savunkärry aina. Tässä on tosiaan mun villa, missä mä yövyn. Tää on nyt mun viimeinen yö, koska mä tsekkaan huomen ulos. Mutta mulla on siis tässä oma uima-allas. Tää on ollut tosi ihana. Sitten mulla on täällä vähän beanbagia, tuolia, terassia. Tässä on tällainen minikeittiö, missä on jääkaappi ja tällainen vesijuttu, missä on vettä. Kokkailuvälineitä, jos haluaa kokkailla. Sitten täällä on mun huone. Vähän sotkusta. Olisi pitänyt kuvata tää silloin, kun tänne tuli. Mut joo, tässä on paljon tilaa. On tosi tilava. Ja sit täältä löytyy kylppäri. Ja joo. Tällainen. Ja tosiaan 45€ yö. Ei paha. Ihan super jees. Mut vähän harmittaa, koska nyt kun mulla on ollut kaikkea tekemistä, niin kuin eilen ja tänään, niin mä en oo ihan hirveästi viettänyt täällä aikaa. Niin jotenkin vähän harmittaa, että silleen ottaa vähän tällaisen kivemmän majoituksen ja sitten ei vietä täällä aikaa. Sen takia mä tosi usein yövyn aika sellaisissa edullisissa majoituksissa, koska mä menen vaan sinne nukkumaan. Tärkein tunne, että on siistiä, puhdasta, ei oo ötököitä ja sitten, että saa nukutuksen. Jos tää menee sukeltaa, niin siinä menee niinku koko päivä käytännössä. Kun aamulla about 8.30 pitää olla dive shopilla ja sitten kun tulee tokaut sukellukset, niin kello on about 3. Sit käy lounaalla, kello on 4. Sit onkin jo niinku illallisaika käytännössä. Tai sille, kun aurinko laskee täällä 18.30, niin sit kaikki menee tonne kattoo auringonlaskuun ja syömään dinneriä ja menee nukkumaan käytännössä. Niin sukellusretkes menee niinku koko päivä. Joo, tää oli mun viimeinen päivä, mutta mä käytin sen todella hyvässä seurassa ja oli tosi hauskat sukellukset ja toi Shark Pointin sukellus ihan älyttömän siisti. Siis mä oon sukeltanut täällä miljoona kertaa silloin kun mä tein mun Dive Master Trainingin täällä. Mä oon asunut siis tuolla Gilitravanganilla, niille jotka ei tiedä. Niin mä en muista, muistanut, että täällä olisi näin hyvää sukellusta, mutta en tiedä, onko tää parantunut vai eikö mä oon sit arvostanut sitä silloin. En tiedä. Mutta joo, nähtiin siis, niin kuin mä sanoin, joku 7 haita tai jotain, 6 haita, joku 10 kilppari yhä sukelluksella, niin oli aika jees. Joo, nyt mä, vitsi tää, mä jauhan tänne ihan pelkkää shaisseja. Siis tää kestää aina joku 3 vuotta tää mun video, kun mä jauhan tänne kaikkein surkeet. Mut joo, siis nyt vähän ehostaudun, koska mä menen tonne kokkikurssille. Mä ajattelin sieltä kuvata vähän matskuu ja sitten syödään siellä. Ja sit pitääkin jo pakkaa, tulla pakkaa ja lähteä aamu huomen meneen, niin kokkikouluun siis. Uncle Hero! Here! The real one! No niin, täällä on kaikki valmiina tulevaa kokkikoulua varten. Thank you! Is this spray? No. It's like Rexona? No. Why? What do you know in Finnish? Tell me. Mitä kuuluu, hyvä? I know. What do you call it? Berkele. Okay, you make it make the paste, the boom boom. So you're gonna make 4 different paste. Boom boom. Are we all doing the same or no? Different. Yeah. So that's why I make like a different, yeah. Okay. So first we're gonna make the boom boom. We call it boom boom bawang. Turmeric, right? Turmeric. So just make it yellow. Yeah. Si kuning. Yeah. This is yellow. Okay. But then albino. Yeah. So this is the mixture like all the spice. We have the the cardamom. Yeah. We have the nutmeg. Cannel and krasnagel. Krasnagel. Yeah. Boom boom. Esso päälle. Esso päälle. Now we can really start. Yeah. No fun games anymore. We have something to like keep it together. Hi Palong. Oh. This is the peanut sauce. Oh my god, smells so good.
Siinä on lehmä iltakävelyllä. Luarbiasa! Okei, eli tää on urap-urapi. Täällä on siis kookoshiutaleita. Sitten on keitettyjä kasviksia. Täällä on muun muassa ituja, papua, kaalia, porkkanaa ja sitten se sekoitetaan kookoshiutaleiden kanssa. Ja sitten kun nää sekoitetaan tänne pähkinäkastikkeeseen, mitä me ollaan tehty, niin se on gado gado. If the food tastes horrible, I'm still having a good time. But that's only because of you. He didn't do the food. You yeah, made it. So. It's called gado gado. This urap-urap. And then we have the sambal, raw sambal. We have sambal mata. And then we have the sambal papaya. Sambal papaya. Papaya, and then we have the sambal kacang. Yeah. What is this leaf? It's banana leaf? Banana have you leaf, seen yeah. Food lately? No. Killing eyes. Killing eyes. Yeah. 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 I miss the good old days when she was bold. Me, baby? 2007, yeah. Never bold. Forget. Yeah. Bold. And it was the same one, you bend to the inside, yeah? Oh, okay. Okay, you focus. And then you put the toothpicks. Here. Yeah. Thanks, Chef. You're not doing anything. Yeah, cool. Yeah, like this. Yeah, just make like a shoe. Like make like a channel bag. A channel bag. Meillä meni sähköt. Niin, me ollaan täällä pimeässä. Meillä on täällä niinku apupoika, joka pitelee kameraa, että me nähdään kokkailla täällä. Bumbu! This is the white bumbu. Gather! And light up! Yeah. Sinne meni kookosmaitoa sekaan. Lemongrass. Oh, tuoksuu hyvät. Eli siinä on lemongrassi, sitruunaruohoa, sitten sitä valkoista bumbua, mitä me tehtiin, ja kookosmaitoa. Yes. Oh, it's tempeh too. Yes. Boy girl. What's your name? Her name is Rara. And, Täällä. Melkein kynttilän valossa kokkaillaan. I really like Scandinavian language. It's a bit Norwegian. Okay. You like the fish? The fish quite small. Okay, the fish. Nyat nyat. Nyat nyat. Okay, Dean. Miltä maistuu? First thing, chicken, excellently presented on the skewer. I'm not sure who done that, but that is outstanding work. It's the best thing. Oh my god, like I'm distracted I'm distracted by the sight, so I can't even consider the taste right now. This. Okay. I think this is Rexy's work. Mediocre. Squeeze me? Let me that double. Was me. Is it this one? So Yasmin's work. Gilly yeah. Duration. I'll be honest. Looks terrible. Shit, right? But it brings all the attention onto the flavours. So it's better. Very good. So I'd say if it's a competition. I would always win. Number one to the chicken. But you number haven't two tried to the veggie one yet. I tried the veggie one. Again. Oh, and that was shit. It's just. It's just very bland. It's so. So no more cooking for you. It's the best call in there now. Yeah, well, it's actually fantastic. And we still have to figure out where these dumplings are. Yeah, the dumplings. She made them. Can I see the dumplings? Of course. You are in touch with your female side. Wow. Oh, it looks like scrambled very tofu. Oh. So, wildlife. Yeah, we saw a lot of... Oh! Oh, it all looks amazing. Wow. Is this what we made? Mm. I got a note of that and I'm nose-wise. Stop saying that. That's not a word. There is a word for it. Oh,
oli ihan superkiva päivä. Ja kokkikoulu oli silleen, ihan kiva. Kind of vähän niin kuin opin, että millaista on niin kuin indonesialainen ruoka ja mistä se koostuu. Eli käytännössä se koostuu tommosista sambal-tahnoista, tai sitä kutsuttiin bumbuks, eli tehtiin muutama eri tahnaa. Vähän niin kuin karri, miten karri tehdään, tai karritahna tehdään. Eli on niin kuin juuria, vihanneksia, siis valkosipulia, salottisipulia, mitä me laittiin kurkumaa, inkivääriä. Eli tällaisia niin kuin mausteita, miksi niitä sanotaan, chiliä, ja sitten just tuolla morttelilla muussataan ne oikein sellaisiksi hienoksi. Ja sitten sen jälkeen, jos niitä haluaa sekoitella, esimerkiksi pähkinä kastikkeeseen käytettiin jotain, ja sitten noihin kaikkiin niin kuin lämpimiin ruokiin, niin laitettiin just sitä bumbua, tiettyä bumbua, ja sitten siinä laitettiin tyyliä kookosmaitoa tai jotain, ja sitten kanaa, kalaa, tofuu, TMS. Niin käytännössä sitä bumbua käytettiin vähän niin kuin beissinä kaikkiin ruokiin, ja sitten sitä pystyy vähän silleen muunnella eri jutuilla. Mut joo, en mä silleen niinku, et en osais niinku teille kokata kyllä indonesialaista ruokaa, mitenkään ainakaan varmaan hirveän hyvää sellaista. Et en sinänsä niinku oppinut samalla tavalla kuin vaikka thaimaalaisessa kokkikoulussa opin viime vuonna. Mutta joo, ehkä tuossa pystyy soveltaa jotenkin, ja sit varsinkin kun näkee jotain reseptejä, niin vähän niinku tietää ehkä nämä, mut joo. Mut ei toi maksanut kuin mitä, 350 000, elikkä parikymppiä. Niin on se nyt silleen parinkympin arvoinen, silleen tosi kiva aktiviteetti. Mut en mä niinku ihan jäätävästi oppinut. Mut joo, kaiken kaikkiaan oli ihan superkiva päivä. Nähtiin ihan super paljon kaikki eri juttuja sukelluksilla. Oli kivaa seuraa, oli hyvää ruokaa. Ja oli ihana lopetus mun Gili Airin reissulle. Ja huomenna matka jatkuu Lombokille. Joten tulkaa seuraa Instagramia, jos haluatte nähdä reaaliajassa.